virtuaalinen oppimisympäristö. 360 kuvat oppimisen tukena. Minne näitä kuvia voisi upottaa? Missä olisi sopiva alusta niiden käsittelylle? Millaisia tehtäviä voisin laatia 360 kuvien ympärille? Paljon kysymyksiä. Vähän kokemusta. Halu tietää lisää. Halu oppia 360 kameroista, 360 kuvien käytöstä, alustoista. Halu kokea. Kyllä, sitä juuri haluaisit oppia, haluaisit tietää. Tässä sessiossa pääset tutustumaan toimivaan alustaan. Saat kokemuksia ThingLinkistä. Pääset luomaan yhdessä muiden kanssa oman ThingLink-seinän. Pääset kokeilemaan kameran käyttöä, tutustumaan erääseen 360 kameraan, tutustumaan sovellukseen, jonka avulla kameran kuvia voi hyödyntää. Opit ehkä uusia asioita. Pallo, kuva, ThingLink, Clips, video, appi. Oppimisympäristöt muuttuvat vauhdilla. Kokemusta on vähän, mutta halua oppia. Tässä sessiossa pääset kokeilemaan, pääset osallistumaan, pääset tekemään. Tämä sessio ei jätä ketään kylmäksi. Pääset jakamaan autenttisessa tilanteessa omia kokemuksiasi, autenttisin välinein ja kyllä tuottamaan virtuaalista sisältöä virtuaaliselle alustalle. Tervetuloa. Mukaasi tarvitset vain kiinnostuneen ja innostuneen mielen. Me tarjoamme session ajaksi käyttöösi kameran, alustan sekä tarvittavat sovellukset. Tervetuloa.